Aija, suuri kysymys on se, että käytetäänkö tällä kertaa sitten niinku kermavaahtoa vai partavaahtoa. Mutta osa ensimmäinen on luvassa, siis kyseessä on Apulannan kiertuepäiväkirjaa. Egen kivaa näkyy. Se menee lapset tekemään yksi maakuun. Todella. Mua kuulettiko te kahvia? Kyllä. Joo, te tarvitsette olla teetä. Ei tarvitse. Katos nyt, kun mä oikein esittelen. Tässä on... Joo, ja tässä on teidän juomat. Juomat, ja onko ollut väsennyt, kuule? Rakkauden maku palaa. Tämän paistihan voi jakaa oikeastaan kolmeen osaan. Eli tällainen yläosa, missä ei oikeastaan ole sisällä mitään, mutta sinne voi laittaa sitten kaikista talkkunaa ja kaikkea vastaavaa. Ja sitten on keskiosa, missä on sitten kaikki herkullisimmat osat. Ja tässä tapauksessa... Tämä kolesterolipitoisuus kaikista päin. Joo, kyllä, kyllä. Tämä on kaikki paras. Ja sitten jos haluaa, niin voi siirtyä sitten niinku viimeisenä kliimaksina tänne alaosiin. Me voitais aloittaa tää homma silleen, että... Hold me baby, hold me tight. Squeeze me baby with all your might. Oh, please stay my little guy. Kitarasta saa muuta. Vedä vaan kuva koko ajan. Joo. Mä vedän suskeen pallo. Vedän muskeen pallo. Päälle. Mikä? Päälle. Vihatko! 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 Vihatko!
Mites keikka meni muuten? Sanotaanko, että tähtien. Mä en sano näitä tapahtumia enää keikoiksi, vaan nää on showta. Meillä oli hyvä show. Tässähän nyt keskustellaan juuri siitä, että haluanko minä tuoda naamaani tähän julkisuuden keilaan. Sen suhteen, että itselleen siis näytin munaa ja persettä ja muun muassa ja Sipe runkkasi kikkeliä niin suorassa lähetyksessä TV:ssä, jota ikävä kyllä ei nähdä. Ja huuto kaupataan sähkökitara. Tässä se on. Kuvahara. Kuvahara, tää on se kalliimpi malli. Paljon tästä pyydetään? Mitä pyydät? 400 markkaa. Ei niin paljon, kun ei joku 300 Stockmannin lahjakortti. Tää on se kalliimpi malli, ne, se on se kalliimpi malli. Ne tietää. 500! Kyllä. Ja sieltä tuli. Mistä tuli 500? 500 tarjottu. 550 tarjottu. Kuvahara. Tuleeko lisää? Kuvahara sähkö. Mikä malli se oli? Se kalliimpi malli. Aha! 600! Suomea ja Jyrki koostanut niistä aina semmoista kiertuepäiväkirjaa. Nyt on sitten kiertuepäiväkirja osa kakkosen vuoro. Katsotaanpa minkälaista olisi kiertää apulainen kanssa ympäri Suomea. Ne kävi muuten Heinolassa kotikaupungissakin. Joko sinä olet kokeillut apulantamukia? Erittäin käytännöllinen ja juomaa mahtuu litratolkulla. Niitä että Suomen nuorisan turmio. Onko se mielestäni oikein? En mä sano, onko se oikea vai ei, mutta helvetin monta meitä on se. Me ajamme Suomen nuorisoa Turkuun. Sulla taitaa olla se kamera väärin päin. Vittu, sä et tiedäkään kuvaamisesta yhtään mitään. My word. Rockbändi ei voisi enää syvempään läävään joutua. Onko näin? Näin on.
sillä sitten. Sä voit jotain uutta saavuttaa. Älä syrjitä. Olkaa hyvä. Siilinjärvi, huvikumpu. Täällä on aina ollut hirveän lämmin. Vastaanottoja on nytkin. Mukava tulla. Kitaristeilla. No. Joku teistäkin ehkä on. Meitä monesti kehotetaan laittamaan kitara vireeseen. Mä oon tässä tutkinut vähän tätä soiton anatomiaa. Ja mä oon todennut tässä viime aikoina semmosen pienen asian, että oikeastaan kitaran vire on aivan liian yliarvostettu asia. Minä olen jo täällä elämäni aikana soittanut niin monta kertaa. Sitä on jo jyrkissäkin näkynyt sitä soittoa. Niin muuten on jo. Ja eihän jumalauta voi aina täällä soittaa. Rummuthan on lyömäsoittimet, ja jokaisen rumpalin pitäisi ymmärtää se, että niitä pitää tosiaankin lyödä. Hyvät Jyrkin katsojat, tuolta voidaan kuvata tai nähdä, että siellä on evästä, siellä on vettä, siis sipsejä, suklaata, karamellia, hedelmiä, kahvia ja kaikkea muuta, mutta ongelma tulee siinä, että kun uuni on lukossa. Kaikki tietää, niin jokaisella keikkapaikalla on backstage, eli takahuone. Tämäkö nyt on se takahuone-elämän meillä nykytila? Sehän me voidaan lähteä kaikennäköisiin paikkoihin. Joku rotihan tässä täytyy olla. Kato, me on niin raskaan hommasessa. Otetaan vielä. Aha, täällä. Että muusikon täytyy saada rentoutua. Ja tietynlainen henkilökunnan taso on säilytettävä. No jumalauta, kasaa nyt niitä kamoja, ei tässä perkele koko päivää aikaa. Luuletteko, että teille maksetaan siitä, että täällä perkele kaivetaan jotain persettä? Ihan oikeesti meidän on pakko. You're that life to me, that you are.
kauhean intiimi tää ravintola. Ei. Hei, Toni tässä Apulanta-yhtyeestä. Joku roti! Seinäjoen koulukadulla kioskista myydään alaikäisille savukkeita. Joku roti. Heittäydy täysillä, mee mukaan kympillä, älä mee ysillä. Taisin näytettykin, mutta Nashville Pusi nyt pisti tämän ohjelman ihan uusiksi, joten se näytetään nyt jo. Nimittäin tiedämme, että on tällaisia eri virityskatkoksia ympäri maailmaa, mutta katsotaan, jos me voidaan sitten uusia tämä apis kaikille teille, jotka olette tällä hetkellä katkolla. Mutta olette varmasti huomannut, tämä on nyt neljäs tällainen osa, joka tulee, että aika usein hoitaan sellaista sanontaa kuin joku roti. Missä tilanteessa tätä voi käyttää? Katsotaan, paljastuu seuraavaksi. Olemme nyt Raahen niin sanotulla talolla ja tänään olisi tarkoitus vääntää täällä rock-musiikkia. Täällä on myös bingo suunnassa tuo ja sanossa seinällä ja niitejä suunnassa tämän. Sinä et ole yksin ja ne sanoo. Joku roti! Minidisk-soitinta, koska pitäisi nauhoittaa noin keikat. Jumalauta. Tarjoushinta 1890. Vanha malli. Tää on kalliimpi kuin Lahessa OVH-hinta. Joku roti. Kyllä pitää ihmisen joutua joka saatanan perseeseen. Tässä on sitten tänään tämän illan takahuonepalvelut. Hey, what the fuck you are doing? What the fuck you think you are doing? You're talking to me. Who the fuck you think you're talking to? Yes, I'm fucking talking to you. What is that motherfucking cocksucking thing you do? What is that? Well, I can tell you that. Hey, shut up! Not the fucker! It's not a few fucking business! It's not a few fucking business! Hey, hey, get out! Get the fuck hey, out! Suck my dick! Suck my fucking dick! Hey,
Toni tässä Apulanta-yhtyöstä, moi. Meillä olisi nyt tarkoitus järjestää tämmönen Apulanta-aiheinen kilpailu. Voittajalle olisi luvassa tämmönen, tai tää on ensi viikon voimassa, mahdollisesti tämmönen kiertuen matka. Meillä on kaksi kysymystä. Toiseen pitäisi tietää vastaus. Mieluummin molemmille. Molempiin. Okei, lähdetään. Eli tiedättekö työ, mikä on PO? Kysymys kaksi. Tiedättekö työ, mikä on Moskula? Ja vastausta vaan postikortilla, e-mailillä, faksilla tai jopa kuriirin välityksellä tänne Jyrkiin. Niin me sitten arvotaan voittaja. Joku roti. On mulla vaatteet päällä. Älä puhu paskaa. Siis on, on. Ei täällä mitään vaatteita kellään ole. Joku roti. Joku roti. Hyvä. Ollaan juuri matkalla Turusta Lohjalle tänään lauantai-aamuna. Ja ilokseni huomasin, että fanit olivat lähettänyt mulle tämmösen kakkupalan. Kuvan koko ajan korttia. En ole katsonut, mikä se on. No niin, mä jännitän tätä siten, että nämä syyt jännittyy. Tunnustelen täältä. Täytyy olla pata kakkonen. Aivan selvästi sen tuntee. Setä on tullut tänne nyt tän tytön kanssa. Setä lähtee antamaan tytölle nami-namia, kun tytölle pitää saada suu makeaksi. Näin on. Tämä nami-namin antaminenhan tapahtuu täällä niin sanotulla vanhan väen puolella. Tästä rupettaa täällä. Tällä ääniä on sitten hetkuttaa vaikka kuinka paljon. Elikkä tämähän on... Tanssilavakulttuurihan on perinteisesti suomalaisen rakkauden, elämän, ymmärtämisen ja myötätunnon kehto. Tango, tuo tulinen Karibian tanssi, tuo Espanjan ja latinalaisen Amerikan auringon alla paahtunut tunneryöppy, on lähellä myös suomalaisen rauhaisaa, mutta silti niin palavaa sielua. Tämä Tanhuhovin tangolava on suomalaisen tangon kehto. Hirveä kusihätä.
Joku roti. Maistuu se limonaati. Joku roti. Sais kerrankin vastata. Siipe. No Joonas tässä, morjens. No morjens. No mikä on meininki? Mikäs tässä? Ei mitään. Sitä vaan mietin, että näytetään tänään tuossa lähetyksessä teidän kiertuepäiväkirjan viimeinen osa. Niin. Että ihan vaan kiinnostas, että mikä sulla on itselle jäänyt meininki niin kuin siitä kiertueesta, ylipäänsä tästä työssä hommelista, että kun on tehty tällä lailla? Siis tästä koko hoidosta, yhteistyöstä ja kaikesta. Niin. No mulle jäi kyllä hirveän hyvä maku siitä. Joo. Sillä että toi kiertuepäiväkirjan kuvaaminen oli niin hieno homma silleen, hyvä lisä, että se oli sellainen piriste, että se piti niinku silleen virkeinen. No just, ja silloin kun puhuttiin sen Tavastia-keikan jälkeen, niin sehän oli mun mielestä ainakin aivan helvetin hyvä, niin onks ylipäätänsä ollut silleen niin kuin yhtä hyvä fiilis muutenkin? Että? On kyllä, että on ollut paras kiertue, mitä nyt on ollut. Ja just silleen, että varmaan ensimmäinen kiertue, missä ei ollut ollenkaan niinku mököä eikä tällaista riitaa. Niinku oikeesti on ollut kyllä tosi hyvä meininki. No tiedätkö mitä, nyt ystävyyden nimissä on paljastettava, että me ei puhuta nyt ihan kaksistaan, vaan ollaan suorassa lähetyksessä, että terve vaan niinku uudestaan ja koko Jyrki-porukan puolesta, että eiköhän hyvää joulua, Sipe, ja kiitoksia paljon kuulemasta yhteydestä. Joonas. Oletko sanoa nyt, kun paljastui tämä tilanteen virallisuus, niin jotain ihan virallista vielä Suomen kansalle, että niin kuin joulun merkeissä? Joo, hirveän hyvää joulua kaikille, etenkin sellaisille ihmisille, jotka dikkaa meidän musiikkia. Teitte meistä kauniin. Aivan. Se oli kauniisti sanottu. Mä en aio sanoa tähän enää yhtään mitään. Se oli niin ihanasti sanottu. Kiitoksia paljon, Sipe. Soitellaan seuraava kerran ihan oikeesti off the record. Nyt lähdetään katsomaan sitä viimeistä osaa. Moi. Noin, kiitos, Joonas. Moi moi. Moi. Meillä on mystinen tapaus tässä tapahtunut, niin sanottu Tavastian kummitus, joka kummittelee Tavastian takahuoneen lavalta katsottuna vasemmanpuoleisessa yleisössä katsottuna oikeanpuoleisessa WC-tilassa. Tullut rapinaa jo 15 minuuttia, kohta varmaan selviää, mikä tässä on takana. Mutta meillä on se etupuolella, että kummitus on nyt motissa. Olemme vain tarkkana ja kärvisivällisiä, niin kohta tarkoitukset selviää. Tänään meillä täällä Heinävedellä puhuvapessa. Hyi, hyi, hyi! Ja taas on istuimet ihan keltaisena. Voi, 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 voi! Terveisin WC! Että sinne vain jyrkiläisille ja Jyrkin katsojille viestiä, että Heinäveden seolle ja vastaaville kannattaa pysähtyä. PS meillä on hyvä fiilis. PS meillä on hyvä fiilis. Ja tässä me pitää löytää se morsian sieltä. Elävä. Morjesta. Elävä. Ja. Terveisiä Joensuun. Joo. Aina kun mä iltaisin rakastelen poistoon syksinään. Mä olen täällä aivan yhtä vieras kuin sinäkin. Sekin voi kai auttaa eksymään. Mä
tässä on nyt ensimmäinen keikka vedetty teineille, jonka johdosta on mehut pois artistilta. Mitkä mehut? Ja nyt pitäisi lähteä vetämään elämme toinen mestä keikka. Täysikäisille ihmisille. Ei pysty. Mä olen Tommi Mäkinen. Pieni Karilla. No pistä kaksi sellaista. Anta olla tasan. Ja ykkösellä. On se hurjaa. Moi, mä olen Tommi Mäkinen. Tulihan tästä kova rock'n'roll-keikka loppujen lopuksi. Vaikka niin pelättiin aluksi, että mitään ei tule. Kuuma tuli ja jengi oli mukana ja sitä osastoa. Muista ammattimainen ote. Kyllä Elli monitoi. Kiitos. Eikös? Mä olen Tommi Mäkinen. Ja mulla käy tuossa vähän ikävästi, niin kuin katsojat ehkä näki. Lens limskaa kädelle, niin mun täytyy nyt mennä pesemään kädet. Mä oon yksi vitun Tommi Mäkinen. Ei jumala. Mitä oululaiset haluavat? Apulantaa! Ei, no, kovempaa! Eihän tuollaista kyyskyristä kukaan kuule! Tervehdys. Niin kuin näette, niin tää Kuopion musiikkikeskus on aika hieno ja ylväs paikka. Mutta kyllä sitä rockmuusikot on vähän raunioina nyt, kun on niin helvetin pitkä keikkaviikonloppu ollut takana, eikä ole tullut nukuttua taas juuri yhteen. Mä oon sanonut sitä todella monta kertaa sulle, että ei mitään asiaa. Sä oot aina sinne jurottamassa samassa nurkassa. Ulos nyt! Ulos nyt! Onko sulla jotain sanottavaa? No ei paljon. No, ei se mitään. Onks jotain? En tiedä, onko se vestää se löytykin. Sekö juuri se oli se peo? No mikä? Näytäkö sinä sen Moskula? Ei meillä on Moskula täällä. No mutta sellainen orgaaninen Moskula. En mieltä Moskulaa. Huomasitko sitä ollenkaan? Minä olen sulle paha asia ja
nyt olla hiljaa, sinua kun alkaa puuduttaa. Ja tänään meillä vuorossa on Käpylän yhtenäiskoulu. Tommi Mäkinen. Mä olen Tommi Mäkinen.